No niin, tultiin etsiä väyläpuuta eli spuunia ja siellä on kolme teidän meiltä tullut uusi tuote M2. Ja niin kuin jokaisella itsensä kunnioittavalla asiakkaalla on aina hanska taskussa, niin käydään hakemaan kuokkaa ja mennään testaamaan. Valitaan semmoinen varsi, että sitä oikeasti voidaan nukkia testaa. Ja tässä on 15 asteinen stiffi M2, niin nyt käydään koe ponnistamassa. Joo, tää on hyvä. Kassan kautta kentällä.